tervetuloa myös mun puolesta ja kiitos Karita tästä hyvästä alusta tähän meille ja tosi upea nähdä näin paljon porukkaa meitä. Musta tuntuu, että tää on yksi niistä kerroista, kun me ollaan näin suurlukuisena täällä yhdessä ja verkostoidutaan. Tosiaan mun nimi on Esa Toivonen, monet teistä tunnenkin, osan vähän pidemmänkin ajan takaa, yli varmasti reilun 10 vuoden takaa, ja osan on tavannut tänään. Ja haluan tavata teitä tänään tässä lisää, samoin kuin meidän muuta tiimiä. Haluan teidän kanssa jakaa ajatuksia, ja sitten se tärkeä juttu, se yhdessä verkostoituminen. Yksi semmoinen perinne on ollut tämä tämmöinen LinkedInin kautta avata Niepai-nappula ja kuinkas monella on LinkedIni? Eli kaikilla, niin painakaa sieltä, että juo Niepai ja pulpahtaa sitten näette toisianne siellä ja verkostoitukaa ja se on niin kuin ihan tosi super tärkeä juttu. Se mitä me tehdään tänään, mitä me tehdään huomenna, niin se on maailma kuljettaa ja luo ja tuo koko aika uusia erilaisia ajatuksia, niin se on hienoa, että tämän salkunhallinnan ympärillä niin tässä pääsette sitten kiinni. Meitä on iso joukko, ei ihan näin iso joukko, etänä tai ehkäpä vielä suurempikin joukko sitten, kun on Davidin esitys, on Hartwallin esitys sitten englanniksi, niin varmaan tulee vähän muutakin joukkoa tuolta sitten etänä, mutta kaikille etäkatsojille myös ja seuraajille niin tervetuloa myös mukaan ja tosiaan sen ideaseinän kautta niin saa sitten vähän palautekanavan tänne päin esittää kysymyksiä, vaikka ei olekaan fyysisesti paikalla. Me ollaan tykätty tästä musiikkitalosta tosi paljon, että täällä nämä järjestelyt aina toimii niin hyvin ja täältä on upea TV-tasoinen etäyhteys ja täytyy sanoa, että näitä paikkoja, missä meidän tilaisuuksia on järjestetty, niin me ollaan vähän niin kuin jääty tähän nuottiin koukkuun. Mut tervetuloa. Mä aloittaisin sellaisella esityksellä, vähän kerron meidän, mitä uutta juttua on tehty uusista toiminnallisuuksista, kerron meidän käyttöliittymäasioista ja kerron vähän uusista salkuista. Yritän katsoa kanssa kelloa tuolla, koska näistä voi äkkiä teidän kanssa puhua koko loppuviikon. Jotenkin tämä salaisuus on niin kuin jaksaa olla voimissaan, eli Tinkiportfoliohan, meitä on tällä hetkellä 26 henkeä tuossa Aleksilla, kehitetään tätä palvelua. Me ollaan alettu tekemään ensimmäinen salkku vuonna 2006 ja tehtiin se silloin, itse asiassa Hartwallin kanssa tehtiin, Fazerin kanssa ja mutta muun organisaation kanssa ja ollaan siis pitkään oltu matkassa vuodesta 2006. Ja tällä hetkellä niin tällä porukalla niin me pystytään tekemään kehitystä napakkaa vauhtia ja pystytään teitä palvelemaan ja tällä hetkellä pystytään semmoinen noin 25-26 yhtäaikaista käyttöönottoakin tekemään, joka on aika lailla se, mitä me koko aika tässä arjessa tehdään, eli tämä salkunhallinta arkipäiväistyy. Mutta tosiaan tämä yksinkertaisuus on varmaan se salaisuus kaikkeen, eli silloin kun aikanaan lähdettiin liikkeelle, tämän koko salkunhallinnan lähtökohtana oli ne näkymät, se puhuttelevuus siinä, että miten joku aika monimutkainenkin asia voidaan viestinnällistää. Mutta sitten kuitenkin pitää se sen verran kuitenkin riittävän ulotteisena, että se ei mene niin kuin liian yksinkertaiseksi. Salkunhallinta joskus silloin alkuvuosina oli ehkä semmoinen asia, että moni koki sen eräänlaisena nice to have juttuna, että sitten kun kaikki muut asiat oli jollain tasolla organisaatiossa kunnossa, niin sitten tuli näitä salkunhallinnan pohdintoja ja sieltä sitten ensimmäiset meidän asiakkaat on lähtenytkin liikkeelle, mutta tänä päivänä nyt eletään sellaisessa arjessa, että meidän
tarve tehdä päätöksiä, ymmärtää tilannekuvaa, yhteisnäkemystä, niin muuttuvassa maailmassa, niin se on niin iso asia, että tämä on nyt enemmän semmoinen must have juttu, että jos meillä olisi joku organisaatio, joka tänä päivänä tätä tekisi tai jättäisi salkunhallinnan kokonaan tekemättä, niin tulisi varmaan kohtaamaan oman toiminnansa johtamisen semmoisten niin kuin korjaavien kontrollien kautta, eli enemmän semmoiseksi reaktiiviseksi tekemiseksi. Ja tämä meidän eräällä lailla horisontti, missä me niin kuin meidän täytyy niin kuin toimia, niin se koko aika lyhenee, ja se, että meillä joku tilannekuvassa projektin käynnistäminen edellyttäisi ensin jonkun 3 kuukauden tai 1,5 vuoden selvitystyön, niin siihen, että mitä kaikkea muuta meillä on käynnissä, niin se ei ole enää tätä päivää, vaan tilannekuvan pitää olla reaaliaikainen. Sitten kun puhutaan niistä käyttöliittymistä ja siitä, että miten näitä asioita tehdään näkyväksi, niin me ollaan, tämä on mun muistin mukaan nyt 4. kerta, kun me uudistetaan käyttöliittymää, ja niin kuin tuossa sanoin, että ensimmäisen käyttöliittymän tarkoitus olikin, ja lähtökohta oli tämmöinen niin kuin yksinkertaisuuden niin kuin näkökulma. Aina Tinkiportfolio on toiminut selaimella ja toimii tänä päivänäkin. Sitten on tiettyjä selaimia varmaan tämän päivän noissa iltapäivän esityksissä. Syventävässä pääkäyttäjäkoulutuksessa puhutaan sitten, että miten pitäisi suhtautua johonkin vanhempiin selainversioihin ja muihin, jotta me pystytään viemään koko ajan tätä käyttökokemusta eteenpäin. Mutta tämä on tosiaan nyt 4. kerta, kun tätä uudistetaan, ja me ollaan tämmöinen periaate pidetty, että määrä välein nyt edellisestä on nyt reilu 3 vuotta, ja nyt on koittanut se hetki, kun kaivataan vähän symboliikkaan ja toiminnallisuuksiin sitten uutta johdatusta. Nyt se, mitkä liittyy tähän käyttöliittymäasiaan muuten, niin se on pitkälle visuaalinen se meidän uudistus. Ja me tullaan tämä meidän pääkäyttäjäyhteisö, eli iso osa teistä varmaan, nyt kutsumaan vielä lokakuun aikana mukaan tämän uuden käyttöliittymän testaamiseen, niin että pystyy sen uuden käyttöliittymän kautta näkemään sen teidän nykyisen salkun tai salkut. Ja sitten siellä on tavoitteena, että kun mennään marraskuun 17. päivään, niin sen jälkeen niin tämä uusi käyttöliittymä olisi sitten kaikkien käytössä. Sinänsä valtavan isoista asioista siinä ei puhuta, mutta mekin halutaan niin kuin koko ajan kunnioittaa semmoista asiaa, että me ei haluta niin kuin yllättää teitä. Että asiat meidän kanssa on sillä tavalla ennustettavia. Se on tärkeä juttu. Mä kerron 5 pointtia, mitkä on niin kuin nyt tässä uudessa käyttöliittymässä, niin sellaisia, mitkä siellä on niin kuin huomionarvoisia. Ja nyt jos sieltä lähdetään liikkeelle ihan tällaisesta näkymästä, ne teistä, kenellä on useampia salkkuja käytössä meiltä, niin tulee saamaan tämän uuden käyttöliittymän myötä tämmöisen vohvelikuvakkeen, jota kautta pystytään sitten avaamaan salkku, useita eri salkkuja näkyviin, mitä siellä näkymässä on. Mutta sitä ennen vielä, niin tuo ensimmäinen kohta, eli se, että nyt luodaan tähän tämmöistä niinku rakenteisuutta tähän näkymään. Eli aikaisemminhan on ollut niin, että kun on salkkutasolta siirrytty, mikä salkku sitten on ollut käytössä, esimerkkinä onko projektisalkku, ja sieltä on siirrytty seuraavalle tasolle, niin tämä valikko, joka meillä tässä nyt avautuu, niin on ollutkin se valikko, joka on vaan kertonut, että missä tilassa, mihin tilaan on siirrytty. Mutta nyt näkyy myös tämä tavallaan polku, että mistä siihen on tultu. Että on tultu salkusta, tultu tilannekuvaan. Sinänsä aika yksinkertainen muutos, mutta kovasti tätäkin on pohdittu ja mietitty erilaisia vaihtoehtoja, mutta tämä on niin kuin puhutteleva. Samalla se symboliikka on vähän päivittynyt. Mutta tosiaan täältä ilmestyy sitten toiminnallisuus näissä landscape-keiseissä, eli missä on sitten useampia salkkuja, jolloin avautuu tässä esimerkissä niin tämän salkun lisäksi, niin sieltä pääsisi tämmöisiin
tämmöisiin eri salkkuihin, joista itse asiassa hyvänä esimerkkinä niin Customer ja Issue-salkut on sellaisia salkkuja, mitkä on meidän omassa käytössä. Meillä on siihen 26 hengen porukkaan, meillä on noin tänä päivänä 208 projektia omassa salkussa erilaisissa vaiheissa, eri laajuisia juttuja. Niin myös meillä itsellä nämä salkut on se niin kuin yksi ihan keskeinen tekijä, miten me ollaan pystytty onnistumaan tässä kaikessa yhdessä teidän kanssa. Se, mikä tänne tulee lisäksi, niin päivittyy tämmöinen toiminnallisuus. Eli silloin täältä pystytään myös, kun avataan useampia näkymä muihin salkkuihin, niin pystytään siirtymään toiseen salkkuun sillä tavalla, että se avautuu eri selain ikkunaan. Ja nyt näitä pystytään ajaa yhtä aikaa. Ja siellä Vesa katsoo tätä vastausta tarkasti. Eli nyt tämä päivitys, mikä on nyt tuleva, niin se johtaa siihen, että pystytään avaamaan useampia salkkuja eri selaimia niiden välillä sitten navigoimaan. Mitä muuta sinne ilmestyy? Ikään kuin tämmöinen oma valikko aina käyttäjälle, mistä käyttäjä tässä on. Käyttäjä saa avattua itselleen lisävalintoja. Aikaisemmin me ollaan avattu niitä on, osa näistä tiedoista on näytetty täällä alapalkeissa, mutta nyt halutaan tuoda koko aika lisää niin kuin kuvatilaa itse salkkunäkymille ja sinne tuleville paneeleille. Ja täällä esimerkkinä nyt, kun avautuu tämmöinen, mikä on avautunut tästä mun demoympäristöstä, niin sinne on tulossa muuten tämmöinen toiminnallisuusmahdollisuus kuin muutoslogi, joka mahdollistaisi, että haluttaisiin, voitaisiin nähdä, että minkälaisia muutoksia siellä salkussa on tapahtunut. Mutta näistä uusista toiminnallisuuksista vielä sitten lisää. Ja mitä muuta, niin vähän niin kuin 5-2 kertaan, eli se, että täällä nämä paneelit, mitkä muodostaa meille näitä näkymiä eri salkuissa, mitä käytetään käyttöliittymänä asioiden ylläpitämiseen, niin näissä on myös tämä symboliikkaa päivitetty sekä sit sitä visuaalista ilmettä niin, että se on elää tässä ajassa. Eli se, mitä tässä siis tapahtuu, niin kun lokakuussa pääkäyttäjien mahdollisuus ajaa tätä uutta käyttöliittymää vasten omaa salkkua, ja sitten 17.11. meidän tavoitepäivä sille, että tästä salkusta tulisi sitten uudella käyttöliittymällä kaikkien näkymä. Ja pyritään nyt hyvissä ajoin tätä asiaa kertoa, kun me tiedetään, että on asiakkaita, jotka on ottanut näistä käyttöliittymistä erilaisia kuvia johonkin ehkä omiin ohjeistuksiin tai sitten jopa videoita. Niin nyt kun pääkäyttäjät pääsee siihen omaan näkymäänsä, niin kun ja sitä omaa salkkua nyt ajoissa testaa, niin on sitten mahdollisuus myös tehdä näitä päivityksiä näihin eri ohjeistuksiin. Puhuin paneeleista, mitkä täällä meidän salkussa on, niin tämä on ollut ehkä yksi niistä oivalluksista, mikä mahdollistaa tänä päivänä sen mitä me ollaan, eli että me pystytään nämä asiakaskohtaisesti parametroimaan ja silti tuottamaan tätä palvelua teille Suomesta käsin korkean käytettävyyden palveluna, jota nyt taas määräväli ja meidän omavalvontana KPMG tietoturvaltaan meillä auditoi, niin jotta me pystytään näitä paneeleita tuottamaan ja ylläpitämään, niin tämä on ollut yksi semmoinen keskeinen juttu, että se on niin kuin rakenteellisesti ikään kuin tehty asiakaskohtaisesti parametroitavaksi. Ja noin parisen vuotta sitten meillä oli tämmöinen harjoitus tehdä tämmöistä katalogia näistä salkun eri paneeleista. Sitä on yksi on toinen asiakas meitä aina kannustanut, että milloin nähtäisiin se, mitä kaikkea siellä on, kun on kerrottu, että niitä on yli 1000 erilaista näitä paneeleita. Ja se on nyt sitten näissä meidän uusissa toiminnallisuuksissa niin otettu nyt sitten lähtökohdaksi ja me ollaan tässä loppukesän aikana niin tuotettu itsellemme tämmöinen omaan sisäiseen käyttöön tämmöinen portfolio solution katalogi, eli nyt lopulta keksitty se, mitä
mitä 10 vuotta on yritetty tehdä, eli jonkunlainen katalogi siitä, että mitä kaikkia näitä paneeleita ja uusia raportteja ja malleja on. Ja lopulta se vastaus löytyikin aika läheltä. Me tehtiin siitä salkku, missä on itse asiassa nämä paneelit ja raportit. Ja nyt mä tästä muutamasta erilaisesta toiminnallisuudesta kertoisin. Mutta tämä on nyt niin kuin tosi positiivinen juttu, eli tarkoittaa sitä, että me voidaan tehdä meidän omalle kasvavalle tiimille näkyväksi tätä, mitä uutta me tehdään teidän kanssa. Eli kaikki nämä uudet jutut, mitä syntyy, niin ne on aika lailla tuoreet tuotteita. Ne syntyy siinä teidän tarpeeseen ja teidän kanssa yhdessä tehtyihin asioihin. Ja se teidän etu on, että ne vakioituu tänne, niin ne silloin myös jatko kehittyy. Ja tässä on nyt listattu, tässä on näkymä itse asiassa siitä meidän uudesta solution-katalogista, eli tätähän voisi sanoa tuotesalkuksi, mutta meillä se on meidän salkun paneelien ja raporttien tämmöinen salkuttamisen niin kuin tulokulma. Tämä on nyt aluksi niin, että me käytetään tätä sisäisesti ja me tehdään sitä prosessia, että kun tuotekehitys tuottaa uuden salkun, että se päätyy oikeaan paikkaan ja muuta, niin yksi prosessivaihe on sitten julkaista siitä sitten tänne tieto. Ja sitten se seuraava pohdinta on, että voitaisiko me avata tätä pääkäyttäjille. Eli te asiakkaina pääsi sitten myös tähän sisältöön. Mutta me mennään nyt niin kuin askel kerralla ja opitaan tässä ja toimitaan niin kuin me opetetaan teitäkin. Että tehdään ensin se minimi ja katsotaan, että se toimii ja säädetään ja vakiinnutetaan, huolehditaan se toimintatapa. Mutta tämä mahdollistaisi sen, että me pystyttäisiin myös sitten kommunikoimaan tätä jossain vaiheessa myös suoraan niin, että pääkäyttäjät pääsisivät sieltä hakemaan erilaisilla kriteeristöillä, että mitäköhän paneeleita löytyisi vaikka riskien luokitteluihin ja mitä uutta me ollaan niihin tehty, niin silloin olisi tämmöinen salkku siihen. Mutta kerron tuosta muutamasta asiasta ihan lyhyesti, olen tuohon laittanut raksit sinne, mistä olisin halunnut puhua. Aika mahdollistaa sen, että voin nostaa aika nopsakasti juttuja. Oli tästä logeista, mitä jo tuossa sanoin, eli me voidaan näitä muutoslogeja tehdä. Viittasin siihen, että nyt tämän uuden käyttöliittymän päivityksen yhteydessä niin päivittyy tämä asia näin, että voidaan useampien salkkuja pyörittää eri sessioissa. Yksi asia, mikä on ihan mielenkiintoinen, että voidaan näihin paneeleihin kytkeä myös nyt käyttäjäryhmäoikeuksia. Eli ne, kun tiedetään, että siellä on erilaisia paneeleita, nyt me voidaankin ei pelkästään se välilehti tai se näkymäkohtaisesti antaa oikeut, vaan me voidaan tuoda se oikeus myös sinne paneelitasolle. Tämä on tosi kova juttu, koska jos joku kysyy esimerkiksi, että millainen olisi vaikka joku workflow tai joku sähköinen hyväksyntä, niin yhtäkkiä mehän voidaan siinä niin paneeleilla rakentaa ihan loputon määrä tämmöisiä ketjuja sinne. Palataan vielä tuolta johonkin mukavaan poimintaan. Erilaiset näkymät siihen, että millä tavalla tietoa on ylläpidetty. Eli nyt haaste on se, että kun salkkuun viedään tietyllä energiatasolla tiettyä sisältöä, että te tuutte pitämään yhtä lailla kuin mekin, että me tullaan pitämään yllä tämä tieto. Että se on ajantasainen, niin kuin tuossa puhuin, että kun se huomiohorisontti on mitä on, niin meillä pitää olla reaaliaikainen tilannekuva. Niin me voitaisiin tuoda nyt toiminnallisuus, jolla me nähdään, että miten se tiedon päivittämisen niin kuin tavallaan sykli menee. Voitaisiin luoda itselle tavoitteita, että meillä on tietty tieto koko aika ikään kuin siellä meidän kaapissa niin parasta ennen päivässä. Nostan tuolta tämmöistä virtuaaliraportteja pivotteihin. Siinä on tosi mielenkiintoinen asia, mitä kannattaa meidän konsulteilta kuulla ja tosiaan siinä meidän demokonnerissa käydä vähän haastaa vaikka ja nähdä näitä juttuja, mitä siellä on, mutta tämmöiset erilaiset virtuaaliraportit ja mahdollistaa sen, että me voidaan, te voitte pääkäyttäjinen tuottaa loputtoman määrän raportteja. Eli jos meillä on nyt se noin yli 500 raporttia, niin nyt te voitte niin kuin osallistua tuottamaan vielä teidän omasta tietomallista ja organisaation näkökulmaan sitten uutta sisältöä. Sitten tämmöiset embedded raportit yhtä lailla kuin semmoiset niin kuin rich text editor asiat tarkoittaa sitä, että nyt voi tuoda salkkuun vaikka videokuvan paneeliin tai jonkun
snapshotin tai voi siis voi tuoda niin kuin paljon rikkaampaa sisältöä. Ja nyt kun meillä on tämmöisiä salkkuskenejä, mitkä menee tuotekehityssalkkuun, palvelukehityssalkkuun, kaikki tällaisen, niin saattaa olla hyvin keskeistä, että sulla on esittää niin kuin enemmän siitä asiasta kuin vain joku tekstisisältö, niin silloin siihen voi tuoda niin kuin muuta mediaa mukaan. Ja koko ajan me pyritään kehittämään pääkäyttäjille lisää erilaisia toiminnallisuuksia. Siellä on esimerkiksi erilaiset muistutukset, huomautus, tämmöiset kannustusviestit, mitä salkku voi sitten lähettää. Nyt pääkäyttäjinä voidaan tiettyjä näitä viestirakenteita muuttaa. Aikaisemminhan se on ollut niin, että meidän innokkaat ihmiset on auttanut teitä päivittämään tietyn tekstin jonnekin, mikä on sitten muistutusviestin sisältö, mutta nyt näitä toiminnallisuuksia alkaa siirtyä pääkäyttäjille lisää. Eli koko aika tämä trendi niin kuin musta näyttää siltä, että me halutaan niin kuin teidän pystyvän tekemään enemmän. Mä tiedän, onko se, minkälaiseksi itsepalveluksi tätä me tulevaisuudessa kutsutaan, mutta viesti on koko aika myös se, että teidänkin tarpeet on hyvin spontaaneja ja nopeita, ja tällä tavalla me pystytään sitten niin kuin nopeuttaa sitä erilaisten muutosten ja salkun sisällön ylläpitoa. Mutta tyypillistä on yhä vielä se, että se mikä koskee sitä tietomallia ja sen rakennetta, niin se on semmoista yhdessä tehtävää tekemistä. Mutta sitten siellä sen sisällä liikkuminen on sitten koko aika suuntaa, mihin me luodaan teille lisää niin kuin mahdollisuuksia. Ehkä statementti siitä salkunhallinnan faktapohjaisena niin kuin resurssien jakamisena ja kohdentamisena on niin totta. Resurssihan on raha, se on yhtä lailla henkilö, se voi olla joku kyvykkyys tai joku muu mahdollisuus, mikä siellä teillä tehdään, niin että salkku auttaa näkemään sen tilannekuvan, mitä siinä kulloinkin on. Tämmöisiä muita trendejä niin salkuista, niin kun me katsotaan tuommoisia käyttäjiä, jotta meidän oma käytettävyys pysyy sellaisella tasolla, että olette siihen tyytyväisiä, niin me seurataan koko ajan, miten käyttäjämäärät siinä meidän palveluissa kehittyy. Ja nyt tällä hetkellä semmoinen viidesosa ja varmaan kasvava määrä on tämmöisten erilaisten apien tekemiä kyselyjä sinne salkkuun. Eli tarkoittaa sitä, että Thinking Portfolio on usein käytössä tilanteessa, missä se tieto joko siirretään tai haetaan jonnekin muualle. Ne siirtyy jonnekin Jiraan tai ServiceNowhun tai SAPiin tai sieltä tänne tai SharePointiin tai Teamsiin. Voidaan liikutella näiden erilaisten ilmiöiden välillä. Ja me nähdään, että nämä on niinku tavallaan yhtä lailla tämän salkun käyttäjiä. Ne on vähän tämmöisiä niinku eräänlaisia robotteja siellä. Mehän päivitetään tiistai, torstai, sunnuntai tätä alustaa, eli me ollaan tässä Azure DevOpsissa, me koko ajan päivitetään tätä ympäristöä, sitä alustaa, ja meidän lupaus on teille se, että se tiistai, torstai, sunnuntai päivitys ei niin kuin yllättäisi teitä, vaan se koko ajan varmistaa, että tämä ilmiö on niin kuin tuore tuote. Ja nyt kun meillä on se Solution katalogi, niin se on niin kuin lupaus nyt siitä, että me pystytään tekemään näkyvämmäksi sitä, että mitä me siellä sitten taustalla tehdään. Tässä on vähän erilaisia salkkuja vielä mainittuna, mitä kaikkia me ollaan tässä nyt ihan juuri tehty. Nyt sitten vähän tuosta riski- ja hybridisalkusta. Minulla tuossa on nopeat kuvat näyttää, mutta mielellään käydään teidän kanssa keskustelua siitä, että minkälaisen salkun te meille seuraavaksi keksisitte, koska nämä kaikki on, se salaisuushan on, että nämä kaikki tarpeethan on tullut teiltä. Ja sitä kautta niin me ollaan sitten aina muodostettu se ensimmäinen niin kuin ikään kuin referenssimalli ja sitä sitten lähdetty erillisenä salkkuskeneenä kehittää ja sitten siitä on ilmestynyt white paper ja vakioitunut juttu. Kehittämiseen käytetään merkittävä panos meidän liikevaihdosta ja se on semmoinen niin kuin salaisuus, mikä pitää meidät koko ajan liikkeessä. Riski ja hybridisalkusta, minulla on tässä niin kuin näkymiä. Nyt tällä ajalla emme tuonne syvemmälle, mutta kerron sen, että nyt organisaatiossa yhtä lailla kuin on projekteja ja on palveluja, tuotteita, sovelluksia, niin on myös tätä riskien hallintaa. Ja nyt ne teidän controller-toiminnot tai riskien hallinnasta vastaavat ihmiset, niin jos
saatte ymmärrykseen, että mitä ratkaisuja he siellä käyttää, niin ei ole kauhean yllättävää, että siellä on aika paljon Exceleitä. Ja nyt meidän viesti on se, että Excelit on tämän päivän tietotyön aatikkaat. Eli jos me oltaisiin niin kuin rakennusteollisuudessa ja rakentamisen maailmassa, niin aatikkaaltahan ei saisi asentaa ja tehdä enää mitään. Mutta aatikas on hirveän kätevä kotikäytössä. Ja nyt viesti on, että se Exceli on erään lailla vähän semmoinen aatikas. Siihen liittyy aika paljon tietoturvan, päivittämisen ja muun haasteita. Ja antakaa meille haaste, että miten teidän Exceleihin, niin löytyisikö sieltä niin kuin salkuttamisen malleja sitten lisää. Ja tämä riskisalkku on nyt yksi esimerkki siitä, että tällainen on tehty ja tänne pystytään nyt sitten vastaavan lailla tuomaan paneleita ja dashboardeja ja tekee se riskimaisema näkyväksi. Sitten on toinen asia, tämä hybridimaailma. Tästä hyvin, hyvin tiiviisti nyt sanon sen, että nähdään yhä tämän kahden maailman, eli sen vesiputousmaailman ja tämmöisen ketterän maailman niin kuin, näkyväksi tekemisen tarve. Yksi asia, mikä on niin kuin opittu tässä käytännön työssä, niin on se, että kun näitä on tehty niin kuin 100+ tai X näitä projektisalkkuja tällä vesiputous- tai tämmöisellä keittimallilla, niin se alkaa tietyllä tavalla tietyn osin muistuttaa aika lailla niin kuin toistaan. Toki keiteillä on erilaisia nimiä ja joku edistymisraportti voi olla vähän erinäköinen, mutta muuten se periaate on aika niin kuin vakiintunut. Mutta nyt jos katsotaan näitä ketteriä toimintatapoja, niin täällä on hirveästi odotuksia siitä, että työkalu jollain tavalla ratkaisisi sen toimintatavan tai jotenkin on se juttu, miten se tehdään. Ja kun meidän lähtökohta on, että me voidaan se parametroida sen näköiseksi, kun te haluatte. Ja tämä tulee olla nyt jännittävää seurata, että mihin tämä ketterä niin kuin maailma erilaisilla toimialoilla menee. Siellä on paljon välineitä siihen asiaan. Siinä on paljon semmoista käytännön niin kuin operatiivista ja taktista niin kuin tekemistä, mutta me tarvitaan siitä koko ajan vähän tämmöistä strategista niin kuin vähän isompaa näkökulmaa myös siitä ketterästä tekemisestä. Ja me yritetään ne toiminnallisuuden osat niin huolehtia, että niitä pystyy Thinking Portfoliossa ja tässä meidän salkunhallinnassa niin yhdessä teidän kanssa tekemään. Ja siellä niin kuin muutamia tapoja. Yksi on niin kuin yhdistää niitä niin, että puhutaan hybridisalkusta, että siellä on sekä vesiputous että ketterää juttua, ja sitten väljystriimeillä, epikeillä, jotka näitä käsitteitä hyvin tuntee, niin sieltä herää se, että okei, että nämä voi olla niitä yhdistäviä tekijöitä näille projektityypeille. Sitten voi olla niin, että meillä on ihan salkku, joka on pelkästään ketterä. Tai sitten, mikä on itse asiassa semmoinen tulevaisuuden visio, että meillä on esimerkiksi palvelu, prosessi, sovellus, tämän tyyppinen salkku, ja itse asiassa sen roadmappi muuttuukin ketteräksi. Eli itse asiassa siellä onkin kampanjat ja sprintit. Ja se on muuten totta, siellähän ne jutut tullaan tulevaisuudessa tekemään. Ketterän mallihan vaatii monesti sen 100-prosenttisen ihmisen kiinnittämisen, ja se on linjatyölle tyypillinen niin kuin ilmiö. Ja se jotenkin väitän, että tämä maailma löytää itsensä tilassa, että meillä tulee olemaan niin kuin erilaisia kehittämisen kohteita, ja siellä sisällä tämmöisiä ketterän tekemisen sitten malleja. Ja se tulee niin kuin olemaan niin kuin arkipäiväisempää. Ehkä me osa jo tehdäänkin sitä, mutta ei välttämättä ketteryyden nimellä, vaan jonain continuous improvementina tai jonain muun. No vielä viimeinen kalvo tästä mun esityksestä, vähän raporttinäkökulmasta, eli se, mitä nähdään, että nämä raportit, mihin tämä raportoinnin maailma on menossa, ja poimin siitä nyt muutaman näkemyksen. Yksi on esimerkiksi tunnistaa jälleen kerran nämä erilaiset apit, eli se, että jos teillä on keskitettyjä PI-ratkaisuja tai muita database house-tyyppisiä juttuja, niin yksi semmoinen raportoinnin tyyppinen juttu, että viedään tietyt tiedot sinne ja yhdistetään johonkin teidän muuhun päätöksenteon viestinnän tietoon, ja silloin tämä salkunhallinnan kautta tuleva tieto on osa sitä. Siinä on yksi ilmiö. Ja sitten on tällainen, että raportteja aletaan upottaa erilaisiin asioihin. Me voidaan upottaa niitä paneleihin, lomakkeisiin, ja nyt me voidaan erilaisia raporttityyppejä upottaa vielä dashboardeihin. Eli tämä menee koko ajan niin kuin ketterämmäksi, mutta koko ajan tämmöiseksi niin kuin moniulotteisemmaksi, missä me voidaan niin kuin havainnollistaa asioita.
Ja tämä auttaa semmoisissa käsitteissä kuin skenarointi tai priorisointi tai tämmöisiä, mikä tarkoittaa ilmiöä, missä pitää ottaa huomioon joku muukin ilmiö. Silloin kun näitä raportteja voidaan pudotella sinne, niin se on niin kuin mielenkiintoinen juttu. Ja sitten tämmöiset erilaiset automatisoidut trendiraportit. Eli valitsette vaikka 5 tietoa teidän salkusta, joka otetaan tunnin välein tai kerran päivässä automaattisesti talteen ja piirretään siitä trendiä. Ne, jotka teistä tuntee sen snapshot-käsitteen, joka meillä tarkoittaa sitten koko kannasta aina snapshottiin määrävälein, niin jonka etu on se, että ei tarvitse tietää, mitä huomioon pitää raportoida, kun ottaa snapshotin. Mutta tässä trendi, automaattisessa tämmöisessä trendiraportissa, silloinhan täytyy tietää, mitä haluaa, niin silloin me voidaan tämmöisiä myös toteuttaa. Kuinka sanottiin, että tämä aikataulu on haastava, mutta mä päätän tähän kiitos Kalvo ja muistutan siitä, että salkun hallinta on sinne niin kuin tuulilasista pitkillä valoilla eteenpäin katsomista, mutta siinä pitää olla osa tätä tällaista taustapeiliä ja tavallaan sen toteutuneesta oppimista ja sen toteuman seurantaa. Ihana Esa. Annetaanko vielä kunnon aplodit? Ja nyt on heidän mahdollisuus esittää kysymyksiä. Kuka haluaa rohkeasti kokeilla tätä pömpeliä? Täällä on aina rohkeita.